Tervetuloa taas kerran kaikille Porkkana podin ihmeelliseen ja ihmeellistäkin ihmeellisempään maailmaan. Vedetään heti alusta asti vihkoon oikein porukalla ja lähdetään käymään tästä läpi Tappara ja Pelicans finaalisarja Vol 2. Eli viime keväänä myöskin Tappara ja Pelicansi kohtasivat finaaleissa viime keväästä. Nyt tällä jälkikäteen aika pitkälti kaikki sanoo, että se oli päivän selvää, että Tappara voittaa viime keväänä, mutta nyt tällä kertaa on jotenkin mystisesti mukaan eri tilanne. Meikäläinen itse on kyllä sitä mieltä, että Tappara on ihan yhtä varma mestari tänä vuonna kuin viime vuonnakin. Kuten Markus varmaan muistaa, syksyn nauhoituksia ennakkoja käytiin läpi, niin Riekki sanoi, että Tappara voittaa mestaruuden. Pelataan tässä nämä 60 peliä ja sitten player Tappara on mestari, vai mitä? Joo, kyllä mä muistan, että sä tämmöistä sanoit, että mä en itse ollut ihan yhtä pommin varmaan, enkä mä ole kyllä edelleenkään ihan liian optimistinen uskalla olla, mutta aika pitkälle kai jotenkin päästy sitten loppujen tälläkin kaudella. Ehdottomasti juuri näin, kyllä me ollaan päästy äärimmäisen pitkälle ja monilla on usko horjunut välillä ja meitsi voi sanoa, että sanoin niin syksyllä, toki helppo oli sanoa silloin, helppo on sanoa nyt, koska fanina lähdetään kauteen, niin olin mä sitten Saipa-fani tai Tappara-fani, niin mä oon sitä mieltä, että meikäläiset voittaa mestaruuden. Toki ehkä Tappara-fanina osumatarkkuus on vähän kovempi, mutta mitenkä te näette, kuinka paljon on merkitystä ylipäätään sillä, että viime keväänä tämä sama parivaljakko oli myöskin finaaleissa, eli Tappara ja Pelicansi. Kuinka paljon, onko siellä mitään merkitystä, että nämä samat joukkueet oli vuosi sitten? Meillä on itsellä ne karvaisevat muistot Kärppien kanssa finaaleissa pelaamisesta. Toki on meillä se yksi hienokin kevät, mutta silloinkin Kärppä ratkaisi koko homman, eli Esa Pirnes, mutta mitä mieltä te olette siitä? Onko täällä mitään merkitystä, että Tappara ja Pelicansi on nyt toista kertaa peräkkäin finaaleissa? Onko tästä jommalle kummalle joukkueelle etua, jommalle kummalle haittaa? Mitään tällaista? Näettekö mitään tällaista, mikä tässä voisi olla niin kuin merkityksenä? Toni voisi ottaa kiinni. No kyllä tässä on varmaan, sille on ainakin tuttu joukkue ja runkosarjassakin niin voitot meni Tapparalle, että ei sinänsä ole semmoinen niin kuin asetelmiltaan tämä lähihistoria huomioon ottaen, että pitäisi olla mitään niin kuin suurta tämmöistä mörköä vastassa. Ja kyllä mä ajattelen, että tässä Tapparalla ihan tuo kokemus ja kaikki niin on varmasti sellaista, että siinä on mun mielestä etua jopa enemmän Tapparalle kuin Pelicansille. Että tälleen niin kuin lähtökohdiltaan, niin kyllä mä jotenkin näen, että tässä mennään ihan vahvoilla askeleilla. No samaa mieltä kyllä, että kyllä Tappara tässä on vahvoilla, mutta Peosulla kyllä varmaan tuosta viime keväästä jäänyt nälkä ja heillä on kyllä vähän tämä silleen projekti nyt huipentuu tähän kevääseen, kun Tapparalla se vasta on niin kuin alussa eka Grönborgin kausi, mutta Peosulla menee kaikki ihan uusiksi ensi kaudelle, niin nyt varmaan kyllä melkoisella nälällä kyllä lähtee sarjaan, että tuosta voi aika pitkä vääntö kyllä tulla, ja ei kyllä musta varmaan ihan yhtä rallattelua tuu Tapparalle kuin noista viime finaaleista. Ja nyt itse tässä kohtaa tämän alun pikku bonariosuuden jäljiltä voidaan lähteä Tonin meille tekemään äärimmäisen hyvän pohjakässärin tiimoilta menee eteenpäin. Eli käydään tässä nyt alkuun sitten MV-peliä, puolustusta, hyökkäystä, erikoistilanteita, valmennusta ja näin päin pois läpi, että miten menee milläkin joukkueella. Ja aloitetaan tosiaan maalivahtipelistä. Ykkösmaalivahdeista, kun lähdetään miettimään Helianko ja Kokko siellä vastakkain. Molemmilla äärimmäisen kovat torjuntaprosentit pitkälle päälle 90. Molemmat vetänyt kevään pelit todella hyvin. Kokolla mä väittäisin, että saattaa jopa vähän johtua siitä, että jotenkin sai itsensä ultimaatum liekkiin tuossa Kärppiä vastaan sen takia, että on Kärpistä tänä vuonna vähän niin kuin heitetty pihalle, tai itse asiassa tänä vuonna nuorten kisojen jälkeen heitettiin Kärpistä pihalle, kun sinne tuli Karhusta ja kumppaneita sitten hoitaa veskarihommia. Mutta miten näette tämän, että kumpi maalivahti tässä on niin sanotusti etunenässä? Kumpa aloitte nuoreen intoon vai sitten Heliankon kokemukseen? Meillähän on tästä pikkusen huonoja kokemuksia Tapparassa tästä vanhasta kokemuksesta ja nuoresta innosta, vaikka toki ei Metsolakan aikanaan mikään ihan nuori poika ole, tai kuin vanha poika ollut, eikä mitenkään äärimmäisen kokenut, mutta
muuan Raanta joskus aikoinaan vähän niin kuin näytti, että nuoruuden innolla ja hurmoksella voidaan hakata tuommoinen niin sanotusti ennakkoon kovempi veskari, mutta miten näette Kokko Helianko taisteluparin tänä vuonna, Markus? No kyllä Heliangolla tietysti on kokemus puolella ja silleen nyt nämä finaalipelit ei ole silleen suhteellisesti niin iso juttu kuin tuolle Kokolle, mutta kyllä Kokko on tosiaan ollut kyllä kans oikein mainio näistä playereista, että tässä on niinku kaksi tämän kauden parasta veskaria ehdottomasti vastakkain, että odotellaan kyllä mielenkiinnolla ja saa nähdä sitten, miten toi Kokko nyt onnistuu sitten, kun ei ole mitään ihan kauheita vaikeuksia. Sitä nyt toistaiseksi ollut näissä poffeissa, että jos menee vähän helpompia maaleja, niin miten se saa sitä sitten kasattua itsensä. Että Heliangolla ei sitä ongelmaa ole, mutta Kokolle, jos menee joku helppo, ja sitten vaikka meidän fani katsomaan vähän se psyykkaa, niin miten se sitten mahtaa kestää, se on ihan mielenkiintoinen seurattava asia. Mä voisin tästä jatkaa sen verran, että on niin kuin silleen hauska vertailu nyt, että molemmat veskarit on ikään kuin sellaisia, joista on puhuttu ainakin yleisesti tuolla palstoilla, että on pitänyt joukkuettaa pystyssä, niin siinä mielessä ihan mielenkiintoinen vertailu. Heliangon eduksi menee kuitenkin se, että on edellisenä vuosina, jos on tullut heikompi peli, niin Helianko on kasannut itsensä. Mä en tiedä, onko Kokolla näkynyt edes tänä vuonna sellaista, että olisi vetänyt heikkoa peliä playoffseissa. Niin se on semmoinen, mikä ehkä kysymysmerkkinä, että onko siihen taas sitten kokemusta, jos semmoinen tulee. Joo, maalivahtipeli menee sinänsä aika lähtökohtaisesti tasan, mutta toi Markuksen tuoma pointti on äärimmäisen hyvä, että mitä jos ne Kokolle menee pari helppoa ja näin päin pois. Viime keväänähän Partosakki oli ihan timanttinen veskari ollut, mutta sitten kuitenkin Tappara tuli ja ampui sen aika lailla niin kuin reikäjuustoksi. Mutta mun mielestä tässä Tapparan maalivahtipelistä voidaan nostaa aika mielenkiintoinen seikka ylös, että mitä mieltä te jätkät olette tästä, että tähän astihan aina Tappara on hankkinut siirtorajalla. Siellä on ollut milloin ketäkin kakkosena Heliangolle, mutta sitten sinne on hankittu aina semmoinen niin sanotusti vanha jyrä huolehtiin siitä, ja vanhoja jyriä hankittiin mun mielestä myös aikoinaan Apolan ensimmäiselläkin kierroksella, mutta nyt Heliangolle ei ole hankittu ketään. Onko Helianko itse jotenkin niin paljon muuttunut vai onko vaan Tapparan mentaliteetti muuttunut? Että sinne on oikeasti Tappara luottaa Randeliin, niin nyt sinne ei ole hankittu Pappi Hovista eikä ketään tämmöisiä, vaan siinä on ihan oikeasti, nyt mennään Heliangolla ja Randeliinilla, että onko Tappara muuttunut tässä kohtaa vai onko Helianko nyt vaan niin paljon varmempi? Ei ole, mikäs tämä oli pari vuotta sitten, oli tämä, mikäs sen nimi oli tämä, joka Kalniins, jo. Pari vuotta sitten hankittiin Kalniins ja nyt hankittiin sitten vuosi sitten Pappi Hovinen siihen, niin onko Helianko nyt vaan oikeasti niin paljon parempi vai onko Tapparan mentaliteetti muuttunut, että ei hankittu ketään tämmöistä kirittäjää Heliangolle tälle vuodelle? Miten sä, Markus, tämän tilanteen näet? Kyllä mä en ehkä näkisi, että tämä on vaan sellainen luottamuksen osoitus niin kuin nykyistä veskarikaksikkoa kohtaan. Että kyllä mä uskoisin, että Randelin olisi, jos sen olisi johonkin playerimatsiin joutunut tolppeen väliin, niin olisi varmaan siitä ihan mukavasti suoriutunut, että varmaan sitä hänestä on niin ollut luottu, että jos nyt Heliangolle jotain käy, niin Randelinkin pystyisi kantaa sitä vastuuta. Että Mä voin kyllä kompata tuossa, että kaiketi varmaan valmennuksen mieliala on muuttunut sillä, että onhan siinä Grönborg tullut ja Juujärvi ja sitten todennäköisesti ne on yhdessä keskustelu urheilujohdon kanssa, että ei nyt tarvita. Tai sitten, että ei ollut sopivaa saatavilla, että voi olla, että on ollut hakua päällä, mutta ei ole vaan tarttunut ketään haaviin, että emme sitä toki tiedetä, mutta kaiketi tälleen sitä ero nyt ainakin on, että ei sinne ole väkisin ainakaan haettu ketään vanhempaa kokenutta sotaratsua sinne taustalle. Luotetaan siis siihen niin sanotusti, että Helianko on nyt se riittävän kokenut vanha sotaratsu, vaikka kaveri on 26 vai mitä se on, nuori jätkä. Mutta onhan nyt noi tatsit puhuu puolestaan, että kyllähän se niin kuin pitkälti 90 on torjuntaprosenttia ja muut näin päin pois, että kyllähän niin kuin kaikki puhuu sen puolesta, että Helianko riittää tänä keväänä.
Ja toki Helianko riitti 2 edellistäkin kevättä, mutta toissa keväänä toki oli se Kalnissin yksi äärimmäisen tärkeä koppi KK-sarjassa. Ja viime vuonna Pappi, en muista pääsikö edes pelaan yhtään peliä, mutta joka tapauksessa oli siellä luukkuvahtina äärimmäisen tärkeä. Mutta joka tapauksessa nyt tänä vuonna luotetaan Heliankoon. Ja me siirrytään sitten pikkuhiljaa kohti puolustusta. Tapparan puolustuksesta on paljon puhuttu, että se on aika semmoinen niin kuin avoimien ovien puolustus ja luottaa Heliankoon ja näin päin pois, mutta kyllä mä sanoisin, että Tapparan puolustuspelikin on tiivistynyt tässä kevättä kohti aika raakasti. Toki Tappara ehkä antaa vastustajalle helpommin semmoisia pitkiä oman alueen pyörityksiä, mutta kyllä se oman Tapparan maalin eteen tuleminen on äärimmäisen haasteellista ja tiukkaa, mutta minkälaisia nostoja vetäisitte näiden 2 eri joukkueen puolustuspelistä? Kumpi menee puolustuksessa edelle? Meneekö kumpikaan? No mä voin ottaa sen verran kiinni, että aika tasavaavathan noi on sinänsä, mutta Tapparalla ehkä laajempi se, sitten se kokonaisuudessaan on, vaikka sieltä nyt Witkowskia puuttuu ja muuta, niin se on ehkä sitten kuitenkin pikkasen laajempaa se kiekollinen osaaminen ja sillä, mutta niin toi pelikanssi on vähän semmoinen yllätys valmis ainakin omaan silmään. Mä en ole kauheasti sitä edes seurannut tai sillä tavalla, mutta siellä on yllättävän hyvin ne pakitkin on siellä osallistunut ja tehnyt tuhojaa ja onhan siellä meille vanha tuttu Utunen on siellä. Se on selvästi tuon Niemelän luottosoturi ja meillä se ainakin Palston osalta niin sai vähän enemmän satikutia silloin, kun se Tapparassa vielä oli, että on siinäkin tullut paljon laatua Utusen otteisiin ja mielenkiintoista seurata, mutta kyllä mä nyt luottaisin siihen, että tässä Tapparalla on hiuksen hienon etu ja varsinkin tuo kokemus ja voittamisen kokemus eritoten, niin luulisi, että näkyy. Joo, samoilla linjoilla itsekin, että kyllä meillä tuo voittamisen kokemusta löytyy pakistosta, mutta ei tuo Pelsunkaan alakerta ole kyllä huonosti vetänyt siihen nähdä, ettei tuo mikään ihan super nimekäs kyllä on, mutta Niemelä on saanut hyvin kyllä irti varsinkin tuo Kralo on kyllä ollut aika iso ylläri kyllä ainakin itselle. Tämän taas voittaa tuon plus-miinus tilastoinkin runkosarjassa ja kukaan ei oikein tiennyt, että mikä kaveri tämä oikein on, mutta aika pätevä Seppo on kyllä ollut tähän liigaan. Sen verran tässä sano liigan noilta sivuilta, niin Kärppien Miika Koivisto on niin kuin paras pakki. Tästä nopeasti katsottuna, niin pistepörssi se on 1+8, mutta niin seuraavaksi paras on sitten meidän Vittamatti, niin se on siellä 2+4, 6 pistettä, niin että meillä on kuitenkin tälleen ikään kuin pistepörssi hai on vielä täällä meidän pakistossa tää lähtökohdilta ainakin. Jos meidän puolustusta miettii, niin jos me oltaisiin kaivattu Witkowskia TPS-sarjasta, niin eniten mä odottaisin Witkowskia tähän Pelsusarjaan, koska tässä mä uskon, että Witkowskilla olisi aika paljon annettavaa. Kalpasarjaa Witkowskia nyt ei ehkä olisi ollut ihan hirveästi annettavaa, ehkä vähän sinne oman main eteen pikku istumapaikkojen tarjoilun puolesta, mutta noin muuten. Mutta tähän Pelikaanisarjaan mä näkisin, että Witkowskille olisi kyllä tilausta, mutta saadaanko me Witkowskia, sitä ei kukaan tiedä. Onko Witkowski Tampereella? En tiedä. Onko Witkowski Jenkeissä? En tiedä. Huhuja liikkuu sinne tänne. Ehkä Witkowski on nähty Tampereella, ehkä se on ollut Jenkeissä, ehkä se on jossain. Toivottavasti se olisi Tapparalla Askissa. Miten te näette tänne, että olisiko Witkowskista, niin kuin, onko meillä ketään, joka pistää tuolta Pelsuista nämä Tyrväiset ja kumppani kuri, jos Witkowski on niin sanotusti telakalla vielä finaalitkin? Onhan meillä Tuulola, sehän on siellä sopiva sotaratsu, ja ei toi Vittamattikaan ollut kauhean niin kuin hanakka jättäen hanskaa niin sanotusti alas, kun tuli Kalpa-ottelussa vähän semmoista naistelua, niin kyllähän se meni puolustaa Heliankoa, kun kalpalaiset yritti aina tulla niin sanotusti syliin ja ehkä vähän ylikin siitä, että ei siellä kyllä nyt onneksi ollut mitään semmoista suurta huolta sen suhteen. Itse näkisin ton ehkä vähän niin ton Vittamatin, eli Vittasmäen, että se on vähän, mä näkisin, että se on aika paljon samaa kuin Saravossa aikanaan, että helkkari hyvä pelaamaan silloin ennen kuin pilliin on vihelletty ja näin, mutta sitten se kaikki semmoinen niin sanottu jälkipeli ja semmoinen niin kuin kavereiden istuttaminen siellä maalin edessä ja tämmöinen toiminta, niin
se odottaa itseään niin sanotusti. Se ei vaan lähde siitä, että mies on ehkä vähän liian kiltti semmoisiin tilanteisiin, vai mitä olette mieltä? Joo, en mä tiedä. Ei noin kyllä kauheasti lähde sille ylimääräisiä nahistelemaan, mutta siinä vaiheessa, kun esimerkiksi Leskinen, kun se sai vähän runtua siinä, makas oman maalin takana siinä verkon päällä ja sieltä tuli poikkaria vähän niin kuin seläpuolelle ja ehkä vähän niskaankin ja siinä lähti, niin Leskinen lähti kierroksille ja se oli valmis haastamaan kaikkia silleen, mutta niin ei noin muuten tuossa niin pahemmin lähde ottaa turhaa matsia ja hakee itteensä jäähylle, että tietää, että siellä on aika kapea rosteri kuitenkin pakistossa, että kyllä siinä ehkä voisi olla ihan Witkowskille tilausta, mutta saa nyt nähdä. Ainakin tähän mennessä niin ihan riittävästi mun mielestä on siinä ollut sitten tarpeessa niin vähän pystypainia ottamassa, jos täytyy, mutta niin ehkä siinä on perää tuossa sun kyselyssä Riekis, että onko siinä pientä huolenaihetta, niin voi olla. No, lähdetään tästä pienestä puolustuksen huolenaiheesta kohti hyökkäystä, ja siitä sanoisin, että meillä ei Tapparassa ole kyllä pienintäkään hätää. Kyllä meidän hyökkäys tulee riittämään. Tässä on ollut puhetta, että kuinka monta pelaajaa on tehnyt yli 5 pistettä näissä playereissa, miten se meni Pelikaanella, muutama hassu, meillä vähän toistakymmentä. Kyllä meidän niin hyökkäystehokkuus on ainakin jakautunut isolle määrälle porukkaa, mutta miten te näette hyökkäyksen? Onko meidän hyökkäys riittävän laaja? Mä väitän, että meidän hyökkäys on äärimmäisen hyvä ja laaja. Onko Pelikanssella vähän parempi keskusta? Ehkä voi olla, mutta onko meidän peli koskaan ollut mitenkään keskusta vetosta tällä kaudella? Ei mun mielestä. Kaikki toivoo, että Pelikaani voittaa, paitsi tietysti me täällä Tappara-perheessä. Me emme toivo, että Pelikaani voittaa. Meitä on taas kerran vastassa koko Suomi, mutta kyllähän siis pakko on sanoa, että joka ikisen pitää ymmärtää se, että kyllä Tappara hyökkäys paperilla mun mielestä on aika raakasti Pelikaani hyökkäystä edellä, vaikka siellä nyt on iso Lasse, mikä seksi Lasse, se nyt sitten ikinä onkaan, sitten siellä Rajan Lässiä ja Jämseniä ja kumppaneita, mutta kyllä mä siitä huolimatta sanon, että kyllä meillä on huomattavasti kovempi hyökkäys paperilla, huomattavasti kovempi hyökkäys onnistunut tässä playereissa, niin en mä ainakaan mitään ongelmaa tuon meidän hyökkäyksen kanssa. Näettekö te, näetkö sä Markus jonkunnäköistä uhkakuvaa meidän hyökkäyksen tehokkuudessa tällä hetkellä? No en kyllä todellakaan näe kyllä, että kyllä se laajuutta riittää, että jos se jollain ketjulla huonompi ilta, niin sitten tulee joku toinen ketju, joka tekee sitten ratkaisee peliä, että tuossa nyt Kalpasarjassa toi keskisen ketju oli niinku tehokkaana ja sitten taas Tepsisarjassa ollaan Levtsin ketju niinku eniten pelipäällä, että ei siinä kyllä ei jää kyllä kiinni hyökkäyksen laajuudesta missään nimessä. Pelsuolta on ehkä pikkusen ollut niinku ton Brygmanin, Karlsson ja Lässin ketju nyt tehnyt suurimman osan pisteestä, että muilla on vähän ollut hiljaisempaa, että sen ketju, jos se saadaan kuriin, niin sitten kyllä aika hyvältä näyttää kyllä, että ei kyllä pitäisi kauheasti omissa kyllä kolista. Hei, heittäkääpäs muuten veikkaukset, niin kun 1., 2., 3. Pelikanssin playoff-pistepörstä tuli jo Lars Brygman ja Karlsson, niin 2 seuraavaa, niin heittäkääpäs villit veikkaukset, ketkä on siinä seuraavina. Lässi ja Tyrväin. Niin kuin Lässi oli jo sanottu, mutta Lars Brygman, Karlsson, ne on ne 3 ykköstä, niin sitten seuraava. Tyrväinen oli ihan hyvä haku, se on 6. mutta en mä edes tiedä ketään seuraavaa hyökkää sitä joukkueesta enää. Olisiko Snarri? Snarri on tässä 5. tai oikeastaan jaetulla 4. sijalla, mutta siellä on Filip Kral on oikea pakki, on sitten seuraavaksi tehokkain 5 pisteellä. Meillä on 5 pistettä tehneitä, niin hiukan enemmän, että kyllä tämä niin kuin Joo, että siinä mielessä niin kyllä tässä niin kuin hyökkäyksen osalta niin Tapparalla näyttäisi olevan ihan paljon parempi laajuus, niin kuin tuossa on puhuttukin, että kyllä mä silleen ajattelen, että ei ole oikein auta, että jos sä pimennät vaikka Lehtsin, niin sitten sieltä tulee keskisen kenttä, tai jopa Katre Kämpperi, joka on vähän niin kuin ollut sillä taustalla, niin Kämppärilläkin on 2+4 eli 6. Että on silläkin ihan hyvin pisteitä tullut tähän
tähän saumaan. Ja kaikki, jotka on rosterissa ollut nyt viime aikoina, niin jokainen on tehnyt vähintään 2 pistettä niin kuin näissä välierissä, että Witkowski ja Kulonummi ja Taylor Matson, mun mielestä se ei pelasi se välierissä, joo, Matsonilla on 0+0, mutta niin kuin vakirosterissa olevista, niin on vähintään 2 pistettä, että siinä on ihan hyvät aihiot, että kyllä mäkin ajattelen, että Tapparalla on laajempi toi hyökkäysosaaminen ja ehkä aavistuksen verran häviää tuossa Pelicansin sille vahvalle ykkösnyrkille sitten vertailu 1-1, niin mutta silti vahva luotto siihen, että meillä on kuitenkin 3 eri kentästä kolmen kärki. Leftsi, Rauhala, Häloran 10-9-9 pistettä, että ne on jokainen eri kentissä pelaa, niin siinäkin näkyy se semmoinen tasaisuus ja laajuus. Joo, kyllä mä väitän, että Tapparalla ei saa niinku hyökkäyksen tehokkuuden osalta tällä ainakaan ennakkoon ole mitään hätää. Mutta sitten aina puhutaan siitä, että Tappara ei luo niin kauheasti XG-arvoa sun muuta, mutta kun kukaan ei muista ikinä mainita sitä, että ei Tappara ole sellainen joukkue, joka niinku laukoo joka kerta, kun se pääsee sinisen yli, niin haetaan laukaus, niin kuin oli tilanne mikä tahansa, niin haetaan laukaus, vaan Tappara hakee aina aika hyvää paikkaa, että aika monta kertaa väittäisin, että kotisohvalla ja katsomossakin on huudettu, että vedän nyt perkele jo, koska ylivoimallakin on syötelty ja maali on ollut tyhjänä jo 3 syöttöä sitten, mutta vieläkään ei ole vedetty ja lopputulos on se, että hukataan kiekko sitten johonkin röpelöön syöttöön siinä vaiheessa, kun 3 kertaa on syötetty jo tyhjästä maalista seuraavalle kaverille. Ja siitä ei tule yhtään XG, että maalipaikkoja on kyllä sinänsä ollut, mutta muilla joukkueilla väittäisi, että ehkä vähän helpommin vedetään kuin Tapparalla, joka aiheuttaa sitten monesti sitä, että Tapparalla ehkä vetoja ei niin kauheasti ole, ja silloin XG-arvo jää pieneksi, mutta ja näin päin pois, mutta kuitenkin kyllä mä en sano, että hyökkäyksen laajuus kokonaisuutena on äärimmäisen hyvällä tasolla tällä hetkellä tällä meidän joukkueella. Mä voisin vielä tuohon XG:hen ottaa sen verran kiinni, että itse kun miettii sitä kautta, että jos miettii Tapparan edelliskausien pelitapaa, niin siellä on jauhettu sillä tietyllä peliformaatilla, joka noudattelee tällaista löyhää meidän peliraamia aika tiukastikin siinä ehkä ytimessä, niin jos kaikki niin kun ne hyvät maalipaikat ja muut vertautuu siihen pelitapaan, ja nyt Tappara on muuttanut pelitapaansa ihan totaalisti erilaiseksi, niin ne vedot niistä paikoista, mistä ne tulee, niin ne ei ole ihan suoraan verrannollisia edellisten kausien tehokkuuksiin, koska siinä niin tulee se ero, että se pelitilanne on hyvin erilainen, että mistä sitten se, jos lähdetään vetämään, niin todennäköisesti ollaan jo paljon paremmassa paikassa kuin edelliskausilla, että siinä mielessä komppaa Riekkistä aika voimakkaastikin tässä. Tosin en tiedä tarkkaan, miten ne sitä XG:tä laskee, mutta jos siinä on historiadataa, niin se historia on kallellaan siihen erilaiseen pelitapaan. Ehdottomasti. Ja nyt, koska tuossa koitin pientä aasinsiltaa ottaa, jonka Toni sitten blokkasi aika tehokkaasti tässä, niin ylivoiman ja erikoistilanteisiin. Eli siis kun lähdetään nyt miettimään erikoistilanteita, Tapparalla on parempi ylivoima ollut prosentuaalisesti kuin Pelicansilla. Tapparalla on parempi alivoima kuin Pelicansilla prosentuaalisesti ollut playereissa. Mutta kylmä tosiasia on se, että molempien joukkueiden sekä yli että alivoima niin ei ole ollut mitenkään kauhean erikoista, etenkään kun lasketaan ne yhteen, jolloin pitäisi olla siellä 200, kun 110 huitteissa, mutta kummallakaan joukkueella se ei ole lähelläkään 110, niin yhteenlaskettu ylivoima- ja alivoimaprosentti, niin miten tässä on näin voinut käydä, että täällä on 2 joukkuetta, jotka pelaa finaaleissa, ja kummallakaan ei ole semmoista niinku perinteistä, tilannetta, että ylivoima ja alivoima olisi niinku tikissä, vaan molemmilla joukkueilla on mun mielestä aika paljon petrattavaa sekä ylivoimassa että alivoimassa. No lopputuloshan tulee olemaan se, että joko jompikumpi petraa molempia, tai sitten kumpikaan ei petraa kumpaakaan. Tuskin käy niin, että molemmat pystyy petraamaan molempia, tai käytännössähän se on tietysti mahdotonta. Mutta mikä tilanne tässä on? Miten tämä voi olla tällainen? Meillä on finaaleissa joukkueet, joiden erikoistilanteet on itse asiassa oikeasti playeritten ajalta niin aika huonot. Vai mitä sanot, Markus, että pikkusen toisella sataa ollaan noissa
erikoistilanteiden kokonaisprosenteissa? Joo, katoin kyllä, että ei mitään kauhean hyviä lukemia, että tosin Tapparalla kyllä Tepsiä vastaan musta oli, muistaakseni katoin jossain kohtaa, se oli 31% sen sarjan jälkeen, mutta nyt se on sitten Kalpasarjan jäljiltä tippunut alle 20, ja sitten alivoima on alle 80, ja Pelsolla tasan 80 alivoima, ja se on kieltämättä jännä, että on niin kuin näinkin huonoilla erikoistilanteilla finaalissa, mutta kai siinä on sitten viisikot vaan onnistunut niin hyvin, että on sen turvista kumpikin päässyt eteenpäin. Että siinä on sitten iso etu, jos jompikumpi saa ylivoiman kunnalla rokkaamaan näissä finaaleissa. Niin. Joo, tässä itse asiassa katsoin näitä liigan sivujen tilastoja, niin täällä on ylivoimaprosenteissa niin kuin ero on siinä mielessä, että Tapparalla on 31 ylivoimakertaa 11 ottelua, niin 19,35 on prosenttia. Pelikansilla on 12 otteluun vähemmän ylivoimakertoja 28. Ylivoimaprosentti on 14,29, että ei näissä nyt ihan mielettömästi eroa, mutta on se 5% kuitenkin niin kuin tässä voi olla semmoinen ero. Ja sitten toi nettoylivoimaprosentti täällä, tämä on vähän erikoisempi tilasto, eli tarkoittaa ylivoimaprosentti, josta vähennetty ylivoimalla päästetyt maalit, niin Tapparalla on 16,13 ja Pelikanssilla 10,71, että molemmat on päästänyt yhden YV-maalin tai YVn aikana yhden maalin alivoimalla, että siinä mielessä niin aika verrannolliset tulokset, mutta eipä ole keskenään vielä nähty, että miten tuo alivoima ja YV mätsää toisiaan vastaan, että vaikea sanoa, mutta aika tasaisesti tässä mennään kuitenkin. Näinhän se on. Ehdottomasti, mutta mun mielestä on aika erikoinen tilanne siis siinä mielessä just tämä, että erikoistilanteet on tässä jamassa tässä vaiheessa kautta vähän niin kuin molemmilla joukkueilla. Mutta sitten päästään hyvällä aasinsilla siihen valmennus, se jonka pitäisi huolehtia siitä, että sekä yli- että alivoima on timanttista. Toki aina puhutaan siitä, että pelaajat saa itse aika pitkälti päättää, minkälaista ylivoimaa pelataan, mutta kun lähdetään miettimään tuota valmennusta, niin kumpi valmentaja nyt sitten oikeasti on se itse kingi tässä hommassa? Meillä on Richard Grönborg, joka ei ole siis ikinä itse asiassa voittanut seurajoukkueessa käytännössä yhtään mitään. Hänellä on 2 maailmanmestaruutta, mutta ei ole seurajoukkueen mestaruuksia. Niin onko Richard valmis voittamaan Tapparan kanssa seurajoukkueessa? Vai onko tilanne se, että ei ole mitään väliä, onko Richard valmis voittamaan, vaan Tappara on valmis voittamaan, joukkue on valmis voittamaan, joten Richard tulee vähän niin kuin jonon mukana jatkona. Vai onko Richard sitten se, joka oikeasti aiheuttaa sen, että Tapparalla on mahdollisuudet tähän? Sitten taas Pelikanssilla on niin kuin Markus tuossa jo sanoi, että siellä on projekti loppumassa, siellä on Hölön viimeinen vuosi, siinä on Hölön projekti on loppumassa. Mutta tarkoittaako se sitä, että Hölö pystyy tänä vuonna oikeasti taikinoimaan tuon joukkueen voittaa mestaruuden? Miten näet tämän? Kumpi on valmennuksellisesti ottaa askeleen eteen ja vie sitä vastustajaa? Kumpi voittaa? Jääkiekko tietäjät, Siihivonen, Lehkonen, kaikki kumppanit, mitä vaan lyödään pöytään. Kaikki sanoo, että Hölö pyyhkii pöytää Richard Grönborgilla, mutta mä väitän, että Richard Grönborg on oikeasti kuitenkin vanhan liiton iso kettu siellä kana-aitauksessa, ja mä väitän, että Grönborg voittaa tämän homman, ja mä väitän, että mä perustan tämän mun juttuni, tai en mä väitä perustavani juttua tähän, mutta mä perustan tämän mun väitteeni tähän asiaan, että me nähtiin TPS-sarjassa ihan erilainen Tappara, mitä me nähtiin Kalpasarjassa, ja mä uskon, että Grönborg, vaikka väitetään, että siinä ei ole taktista osaamista, pimpeli, pompeli, mitä tahansa, niin Grönborg pystyy oikeasti luomaan taktisesti hyvän joukkueen, tekemään hyvää duunia, mätsäämään joukkuetta vastustajaan, jota itse asiassa SM-liigassa aika paljon vaaditaan. Mitä olette mieltä? Mitä sanot, Toni? Onko Grönborg kuitenkin lopulta sitten parempi valmentaja kuin Hölö, vai onko valmennuksella mitään merkitystä finaalisarjassa?
Ja hyvä kysymys toi viimeinen, että loppujen lopuksi niin eiköhän se ole se, että joukkue suorittaa, mutta toisaalta se valmentaja tuo siihen boosti, että Hölöllä on toi kokemus SM-liigan tästä yleisestä niin kuin playoff-maailmasta ja mestaruustaistelusta viime vuodelta, että ja Hölöhän sai sen vuoden parhaan valmentajan pystin, niin siitä hyvästä, että hävisi 4-1 Tapparalle finaaleissa. Niin se oli semmoinen, niin että periaatteessa niin kuin askelmerkit liigakokemuksella niin pitäisi olla Hölön puolella, mutta Grönborgilla on tietysti tämä kaikki sen ulkopuolelta oleva kokemus, niin kyllä mä vaikea sanoa kumpaa painottaa, mutta mä ehkä inaisesti laskisin kuitenkin Pelicansille tämän valmennuksen edun just siinä, että on niin paljon kokemusta tästä loppuottelumaailmasta, että Tapparalla on siellä penkin takana ainoastaan Puistolalla mun käsittääkseni kokemus tästä loppuottelumaailmasta, että mitä se tarkoittaa sitten, miten tuomarien suhteen, miten kotikaukalon edun ja kaiken muun pelisäätelyn kohdalla, niin miten sitä saadaan sitten hyödynnettyä sitä kokemusta, niin en tiedä, mutta se itse laskisin jopa vähän Pelicansin etua tämän liigakokemuksen pohjalta, että ei mulla oikeastaan muuten ole semmoista vertailua tuohon heittää, että miksi Hölö olisi parempi kuin toi Grönborg, mutta tämä ympyrä ja konteksti tekee sen. Mäkin ehkä vähän samalla linjalla, että Inasen ehkä Pelson puolelle kallistaa sen tuo valmennusetua, tai ei tässä nyt silleen varsinaisesti mitään etua isoa etua on, mutta niin kuin tosiaan toi, että on finaaleissa pelannut, tai siis valmentanut aikaisemmin, ja sitten Pelsoland on kuitenkin oli aika vaikeakin jakso tuossa alkukaudesta, ja se on siitä noussut, niin sekin on varmasti kyllä sulkaa kyllä Niemelä hattuun siitä, että vähän tosiaan on ehkä hienoisesti Niemelä edellä, mutta ei se nyt tietysti tässä kohtaa niin kauheasti enää merkitystä on valmennuksen touhuilla, vaan se on sitten pelaajien niin kuin se henkinen kantti, joka niin kuin pitkälti ratkaisee, että kumpi voittaa mestaruuden. Siinä on varmasti just isossa osassa toi. Ja juuri tämä on se syy, minkä takia mä sanon, että meillä on etu, kun meillä on Grönborg versus Hölö. Koska mä sanon, että Grönborg on kaveri. Hölö pystyy luomaan mukavan ympäristön. Hölö pystyy luomaan kivaa kaverimeininkiä sun muuta. Mutta ainakin ulospäin näyttää siltä, että Grönborg pystyy tuomaan sinne koppiin sen auktoriteetin, sen mestarin, joka sitten siinä vaiheessa sanoo, että hei jätkät, nyt ei ole mitään hätää. Nyt pitää lähteä pelaamaan, nyt pitää lähteä voittamaan nämä pelit, nyt pitää lähteä viemään nämä pelit loppuun. Me vaan haetaan voitto, teette sen niin hyvin kuin te pystytte ja se riittää. Ja mä uskon, että Grönborg on tässä kohtaa parempi. Oli taktinen osaaminen mitä tahansa, mutta mä väitän myös sen, että Grönborgin taktinen osaaminen on oikeasti paljon hyvempi ja paljon parempi kuin mitä me tässä maassa oikeasti ymmärretään, koska nimenomaan tämä Tappara on pystynyt pelaamaan sitä peliä, mitä TPS-sarja vaati, sitä painikiekkoa, ja Tappara pelasi sitten Kalpaa vastaan sitä nopeata peliä, mitä se peli vaati. Ja taas sitten Pelicansi, pystyykö se oikeasti pelaamaan just sitä peliä, mitä se peli vaatii? Pystyykö se valmennus viemään sen juuri siihen peliin, mitä se peli sitten sillä hetkellä vaatii? Mä väitän, että meillä on etua siitä, että meillä on Grönborg ja meillä on parempi valmennus kuin mitä on Pelicansilla. Ja hyvää hakua, että mä tuohon vastaan rupean väittämään, mutta niin ihan silleen, tämä on kyllä tosi kinkkinen, että jostain se etu täytyy löytää, niin toi on ihan hyvä perustelu sullakin, että vaikeahan näistä on miettiä, mutta niin hauska nähdä nyt sitten, että kumpi sen voittaa sen parhaan valmentajan palkinnon. Se ei riitä ainakaan, että voittaa kaiken, niin se on nähty, että se ei riitä parhaan valmentajan palkinnon voittamiseen, vaan nyt tänä vuonna se kaiketi pitää kuulua karjalaiselle, jos viime vuoden standardit on siinä ikään kuin pohjana. Kyllä mä sanon, että tämän vuoden paras valmentajapalkinto menee Antti Pennaselle. Ehdottomasti, että Antti Pennanen on ollut kyllä tämän vuoden paras valmentaja, jos liigan mittareita katsoo. Mutta mennään eteenpäin.
Otetaan tähän loppuun pieni mietintämysy siitä, ja nyt Markus, ihan oikeasti sunkin on pakko ottaa kantaa tähän ennustukseen. Jari Kurri-palkinto. Kenestä tulee tämän vuoden Jari Kurri-palkinnon voittaja, eli playoffien paras pelaaja. Nyt et voi sanoa, että en lähde veikkaan etukäteen, vaan nyt ihan oikeasti nyt puristetaan Markuksesta kerrankin se sana ulos. Kuka se on? Kuka voittaa Jari Kurri-palkinnon tänä vuonna? Ja mä veikkaan tylsästi, että mestarijoukkueen maalivahti voittaa, että jos Tappara nostelee, niin iso Helianko, jos Pelikans nostelee, niin se on Kokko. Riekki, sen verran täytyy tukistaa sua, että 5959 maalin tehnyt Veli-Matti Savinainen risti sen Jari Kurri mestariksi, niin eiköhän me käytetä sitä jatkossakin. Se on aivan legendaarinen tiivistys tuosta palkinnosta. Mä heitän sellaisen niin kuin, itse heiton, että se jopa niin livahtaa sieltä Anton Leftsille. Että mä vähän luulen, että Anton pelaa nyt semmoiset finaalit, että jotenkin on semmoinen haju, että sitä ei kyllä pysäytetä näissä finaaleissa. Anton Leftsi on Jari Kurrin mestari tänä vuonna. Tämä on mun heitto tähän kohtaan. Kiitos tarkennuksesta, Toni. Toi on ehdottomasti hyvä juttu, Jari Kurri mestari. Mutta mä heitän, että vähän samalla tyylillä kuin Markus, mutta mä sanon, että se on se kaveri, joka tekee 4. tai 5. ottelun jatkoajalla mestaruusmaalin, niin hän voittaa Jari Kurri mestaripalkinnon. Mutta mitä jätkät olette mieltä? Tuleeko teillä vielä jotain, mitä haluatte sanoa näistä finaaleista ennen kuin finaalit alkaa? Mä voin sen verran vaan sanoa, että tulkaa ihmeessä kaikki kattoon pelejä, jos vaan pääsette. Että mä nyt itse sain lipun lauantain peliin ja olen siihen pääsemässä mukaan. Tiistaihin en pääse töiden takia, vai onko se maanantaina se seuraava peli, mutta niin, siihen en pääse kuitenkaan töiden takia. Okei, no meni molemmat väärin. Keskiviikkona se oli. Tai keskiviikko on siis se 3. matsi ja 2. kotipeli ja eka Lahden peli oli maanantaina. Joo. Näin se menikin joo. Mutta niin ihan mielenkiintoista vaan nähdä, että kuinka paljon saadaan yleisöä ja ainakin viimeksi vähän tuossa välierien osalta niin puututtiin siihen, että mikä on kun ei yleisöä kiinnosta. Ja mun mielestä siellä oli taas aika hyvin porukkaa, jos 11 500 ja se vieraspääty ei välierissäkään ole ihan niin houkutteleva siellä ylälehtereillä, että se täyttyisi. Että nyt on varmasti kyllä hallit täynnä. Joo, sama homma kyllä itselläkin, että ostakaa vaan lippuja ja tulkaa peleihin, että itse nyt on kaikissa koti- ja vierasmatsissa totta kai mestoilla, että alkaispa jo.